Kietaisuristi 2. Etsi liinasta keskikohta. Laita se omaan keskilinjaasi. Ja laita liinan päät ristiin selkäsi takana. Vedä olkapäiden yli. Pujota liinan päät smokkivyön alitse. Kiristä hieman. Pyöräytä liinan päät selkäsi takaa. Solmi liina edessä. Nosta vauva syliin. Pujota hänet alemman liinan alle ja nosta ristiin myös toinen. Tarkista, että liina tulee polvitaipeesta polvitaipeeseen. Ja että peppu on alempana kuin polvet. Tämän jälkeen nosta lapsi smokkivyön alle ja levitä smokkivyö liki lapsen päätä ja pepun alle. Voit laittaa lapsen jalat myös smokkivyön alle.